Mä oon midi ja tota, mä valitsin sitä bassi sen takia, kuka muu ei halunnut soittaa tätä. Niin. Ja tulla rockista, niin siihen ei voi kouluttautua mitenkään. Jos haluat breikkaa, niin sun täytyy vaan tehdä oikeasti niin paljon duunia sen eteen. Siis ihan perusjutuista, jos lähtee liikenteelle, vaikka keikkajuliste. Sä voit lähteä levittelemään niitä kaupunkia. Ja lähdet meilleen vaan joka mestaan. Mm. Siis kaikki mahdolliset, tunget sun bändiin ihan missä vaan. Niin. En ole varmaan muuta tässäkään. Jos tulee kadulla joku iso kiho vastaan levyyhtiöstä, niin heidät sille demon käteen ja sanoo, että kuuntele sitä. Itse asiassa Pallu Valpiolle annettiin ainakin. Mutta on siis on tullut vastaan just jossain tapahtumista tai kadulla. Jos tulee joku ihminen vastaan, joka tietää, niin kuin, että on vaikutusvaltaa musiikkipiireisille. Etenkin vaikka harjoittelisi ihan sikana, niin jossain kellarissa eikä promoi sitä bändiä ollenkaan, niin ei sillä ole mitään hyötyä sitten kumminkaan, jos kukaan ei tiedä siitä, että treenat jossain kellarissa 10 tuntia päivässä. Tämmöisessä musassa kumminkin niin se visuaalinen puoli niin tärkeä, että jos sulla on sika hyviä ralleja, mutta sitten jos sä oot niinku Pertti Vepsäläinen, jolla on siilitukka ja verkkarit jalassa ja sä oot jotain glam rockia, niin eihän ketään kiinnosta. En tietenkään, se pitää niinku ottaa sitä lähtökohtaa, että käyttäytyy kuin joku pyhäkoulupoika tai silleen. Mutta kunhan ei niinku ole kusipää ihmisillä. Lähes tarkoitus, että sä heität telkkari ulos ikkunasta, että sä oot kusipää. Sä vaan haluaisit heittää telkkari ulos ikkunasta. Niin silleen, että kunhan on ystävällinen ihmiselle, niin sä voit vaikka ajaa Lamborghini seinään, jos sulta siis tuntuu. Kaikki mutsitkin sanoo, että pitää olla varasuunnitelma. On se niinku, silleen jos miettii ihan järkevästi, ettei vaan niinku sokeasti luota siihen, että susta tulee rockistarra, niin onhan se totta kai ihan järkevästi sulla varasuunnitelma, mutta... Ei ehkä sellaista niinku, että juristiammattin varasuunnitelma. Niin, ei sellaista, joka niinku heikentää sun panostamista siihen bändiin. Niin. Että jos sä nyt meidät hankkii itsellesi juristin koulutuksen, niin et sä pysty keskittyä siihen samaan bändiin mitenkään niin kovaa, kun sä pystyt muut. Siis totta kai se on niinku tavoite, että pystyisi joskus sitten sä elättää tämän homman. Ei tämä mitenkään ole silleen, että nyt vähän tässä soitellaan ja sitten kaikista tulee putkimiehiä, vaan niinku isot unelmat on kyllä kehissä. Joo, ihan samaa mieltä.